Tervetuloa perheakroilleen. Tänään meillä on demovoimistelijoina Siru ja Rosanna. Ja tänään tehdään sellaisia liikkeitä, missä tarvitaan kaksi aikuista ja yksi lapsi. Tai sitten aikuinen ja isompi lapsi ja pienempi lapsi. Mutta nyt ihan ekaksi aletaan lämpäämään ja mennään tuttua leikkiä pannukakkumuffissi ja herkkupiilo. Ja ekaksi saa karhut lähteä kävelylle. Ihan suorat jalat. Näyttääpä upeilta karhuilta. Polvet pysyy ihan suorana. Tosi hyvä. Ja pannukakku. Voi mennä joko selälleen tai mahalle ja sitten sinne kermavaahdokyytiin. Hyvä. Sitten jatketaan. Ja jatketaan yhden jalan hypyillä. Ja voi välillä vaihtaa vähän jalkaa, jos tuntuu väsyttävältä. Ja muffinsi. Ja muffinsiin kuorrute päälle. Tuli vaan hieno kuorrute. Hyvä. Sitten jatketaan ja mennään seuraavaksi rapukävelyllä. Hienosti menee, hyvin jaksaa. Upea, upea, upea. Siellä menee rapu rappuakin ylös. Hyvä. Ja voi vähän peruutellakin välillä. Hienosti. Ja herkkupiilo. Sitten voi keksiä, että mikä herkkusia on piilossa. Ja seuraavaksi jatketaan pupuhypyillä. Jalat pysyy yhdessä. Ja siellä pompitaan hienosti pomppiin. Pidä Rosanna polvet yhdessä. Polvet yhdessä. Liimaa polvet kiinni. Hävittäjälentäjäkin tuli katsoa, että mitä te jumppaatte täällä. Ja pannukakku. Sitten jatketaan niin, että hevoset lähtee laukkaamaan. Näytäpä oikein suorat kauniit kädet. Oikein suorat kauniit. Ja herkkupiilo. Loistavaa. Sitten lähdetään vielä kirahvina kävelylle. Oikein korkea, korkea kirahvi. Onpa upeat jalat. Ihan suorat polvet. Muffinsi. Hienosti. Ja sitten jatketaan vielä kerran. Ja nyt saat päättää ihan millä tahansa liikkumistavalla saat lähteä liikkumaan. Siellä tulee lehmä juoksua. Thank you.
Ja sitten vielä saat tehdä lopuksi, mikä oli kaikista kivoin liike, pannukakku, muffinsi vai herkkupiilo? Ja sieltä. Täällä valittiin herkkupiilo, mikähän siellä kotona valittiin. Hienosti. Hyvä. Sitten vähän venytellään tässä välissä. Saat istahtaa siihen alas. Mennään vaikka sillä, että Rosannalla on kylki tänne päin, niin näkyy paremmin. Voit peruuttaa vähän sinne taaksepäin. Hyvä. Just noin. Ja sitten avataan krokotiilin iso suu. Ja sitten se krokotiili haukkaa hampaat kiinni. Nämä. Ja pysyy siellä alhaalla. Ja sit se haukottelee oikein isosti sieltä. Oi, oi, oi. Näin isoksi se avaa sen suun. Ja taas se laittaa suun kiinni. Hop. Ja vieläkin sitä väsyttää vähän ja se haukottelee oikein isosti. Ja laittaa suun kiinni. Ja sitten se rupeaa pureskeleen siellä jotain. Ja se menee sieltä suu pienesti auki ja kiinni. Se pureskelee. Sieltä joustetaan alaspäin hienosti. Ja sitten se krokotiili laittaa hampaat ihan yhteen. Niin yhteen, että sieltä mahakin osuu ihan sinne reisiin asti. Niin kiinni suukrokolla kun saat. Onpas hienoja. Hyvä. Sitten seuraavaksi laitetaan jalat auki. Ja sieltä lähdetään sitten leipoon pizzaa. Ja otetaan sieltä toiselta puolelta vähän jauhoja ja laitetaan sinne keskelle pitkälle. Ja sitten toiselta puolelta haetaan vähän öljyä ja laitetaan sinne. Ja mitäs vielä tarvitaan pizzataikinaan? Vettä ja suolaa vähän täältä toiselta puolelta ja viedään taas sinne keskelle. Ja sitten hiivaa täältä. Ja sitten kaikki sekoitetaan siellä pitkällä oikein hyväksi taikinaksi. Hyvä. Sitten haetaan sieltä ylhäältä, oikein ylhäältä kaulin, kurota oikein pitkälle. Siellä on kaulin. Ja sitten lähdetään kauliin sitä pizzaa sieltä ihan monta kertaa sinne toiselle puolelle. Pidä kaulimesta hyvin kiinni. Hyvä. Ja sitten toiselle puolelle. Hienosti kaulitaan pizzat ihan sileiksi. Ja vielä sit sinne keskelle oikein pitkälle kaulitaan pizza. Ja monta kertaa kaulitaan sitä edes takas. Ihan sieltä ylhäältä asti. Hyvä. Sitten haetaan sieltä reunasta kaikkia aineita, mitä kotona voi päättää, että mitä ne aineet on. Haetaan eka toiselta puolelta. Haetaan vaikka tomaattikastiketta. Pistetään, levitetään siihen keskelle. Oikein pitkälle sinne. Pitkälle, pitkälle. Ja toiselta puolelta. Sitten mitä haluat hakea? Haetaanko me vaikka tonnikalaa? Ja sitten laitetaan tonnikalat sinne pitkin poikin. Hyvä. Ja sitten täältä otetaan vielä juustoa. Ja ripotellaan sinne ihan joka puolelle. Ihan niin, että koko pizza tulee. Ja sitten laitetaan pizza uuniin. Ja mennään sinne ihan pitkälle, työnnetään se pizza uuniin. Ja sitten kun kuuluu bling, niin sitten noustaan ihan suorana ylös. Bling! Hyvä. Nyt tuli venytyksekin tehty. Hienosti. Sitten pidetään pieni juomatauko. Nyt kun on lämmitelty ja venytelty, niin lähdetään tekemään vähän eläinliikkeitä tässä välissä. Ja nyt siellä kotona kannattaa katsoa semmoinen pätkä, missä mahtuu edes muutaman metrin menee edestakaisin. Hyvä. Ja ensimmäisenä lähtee kukkokävely. Kukko pistää siivet sinne. Ja polven viereen varvas ja ojenna jalka ja astu eteen. Laita Rosanna kukko kädet tänne sinne justiinsa. Ja ihan semmosia, ei tarvi olla noin pitkiä askeleita.
Ja vielä takaisin tehdään sama juttu. Näitä oikein upeat askeleet. Ja muista ojentaa vähän nilkkaa siellä. Hienosti. Hyvä. Seuraavaksi menee mittarimato. Ja nyt piti olla ihan suorat kädet. Ja sit ihan suorilla jaloilla kävelet sieltä ihan sinne käsiin asti kiinni, kuinka notkee mittarimato on. Hyvä, hienosti menee vielä muutaman mahtu. Ja sit vie takaisin päin. Hyvä. Ja suorat jalat kävelee ihan sinne käsi. Nyt täytyy, ei saa huijata yhtään. Kävelee Rosanna ihan varpaat sinne käsien väliin asti. Noin, hyvä. Ja sieltä. Hienosti. Sitten sammakot lähtee loikkimaan. Ja takaisin päin. Meva. Ja sit sammakot peruuttaa. Nyt teen niin hienosti kuin osaat. Hyvä. Ja vielä takaisin. Yes. Ja sitten vielä viimeisenä liikkeenä tehdään kuperkeikat. Ja nyt kannattaa tehdä siinä patjalla. Rosanna voi tehdä eka ja sitten Siru ja kyykystä lähet ja oikein pyörällä selällä ja ylös. Hyvä. Ja Maukko vie toisen. Hyvä. Ja sit Sirun vuoro. Siru ei mahu tekemään kuin yhden. Hyvä. Ja sitten takaisin päin vielä. Hienosti. Ja vielä. Hyvä. Ja siellä kotonakin voi tehdä oikein upeita kuperkeikkoja. Hienosti. Hyvä. Sitten seuraavaksi mennäänkin akroliikkeisiin. Sitten jatketaan akroliikkeisiin ja tänään tehdään niitä kolmella ihmisellä tehtäviä liikkeitä. Ja aloitetaan pyramiideista. Ja ekana tehdään konttapyramiidi kolmella. Ja se tehdään niin, että kaksi menee vierekkäin. Ja sitten yksi tulee sinne konttaan päälle. Ja ei saa mennä selän päälle, vaan sinne polvet sinne pepun päälle. Oikein upea hymy lopuksi. Hyvä. Sitten jos tuntuu tosi hyvältä ja vakaalta, niin siellä voi nousta seisomaan. Ja kädet sivulle. Onpas hieno. Hyvä. Ja sitten saat tulla alas. Hyvä. Tehdään vielä toinen kerta, me voidaan vaikka Sirun kanssa vaihtaa puoli. Tulee vähän vaihtaa. Hyvä. Ja sieltä. Hienosti. Ja sieltä taas voit nousta seisomaan. Ja oikein suorat kädet. Hyvä. Ja sitten alas. Just sieltä varovasti, ei kannata hypätä. Hyvä. Seuraava liike onkin sitten taas konttapyramiidi, mutta vähän erilainen. Siru saa mennä nyt ihan alas. Ja tehdään silleen, että näytetään näin päin. Hyvä. Alimmainen menee tänne. Sitten tähän keskelle tulee yksi seisoa, niin pitää täältä olkapäissä kiinni. Ja sitten Rosanna, sun tehtävä on kiivetä tuolta Sirun pepun päältä tänne mun selän. Noniin. Kiipeä sinne Sirun pepun päälle vaan. Noin. Hyvä. Ja sitten sinne. Mene kontalle. Näin. Kontalle. Hyvä. Ja nyt
nyt se on valmis. Ja sitten alas. Hyvä. Sitten voi tehdä vielä toinen kerta. Astu tohon ja sitten sieltä. Hyvä. Ja sieltä kontalleen sinne. Hyvä, nyt meni jo toinen kerta paljon paremmin. Tässäkin jos tuntuu oikein hyvältä, niin voi nousta seisoon sinne. Voi pitää kiinni. Tai sitten jos on ihan super vakaa, niin päästään irti. Onpas hieno. Ja sitten samaa kautta oikein hitaasti rauhassa alas. Noin. Hyvä. Sitten on vielä yksi pyramidi jäljellä. Ja se tehdään niin, että aikuiset tähän näin. Ja sitten toinen aikuinen ottaa lapsen reppuselkä. Joko tulee lentsikkaa siihen alas, eli tähän, näin, ja sitten sä voit nousta Rosanna sinne istuun matkustajaksi. Istu, noin, ja rauhallisesti. Ja sitten takaisin sirusta kovasti kiinni ja alas. Ja jos se tuntuu tosi helpolta ja hyvältä ja lentsikka on vakaa, niin sit voi koittaa tämmöistä. Tää on vähän hankalaa. Sitten taas sirusta luja haljote ja alas. Hyvä. Hienosti. Sitten tehdään vähän niitä erilaisia juttuja. Ei tehdä vielä tätä, kun sä oot noussut. Seuraavaksi harjoitellaan tasapainoilutaitoja. Ja aloitetaan täältä platformissa. Saat tulla siihen ensin istumaan sieltä etupuolelta. Eli näytetään vielä tämä ote. Tuppa pois. Eli ote on niin, että omasta ranteesta ja sitten vastakkain yhdistetään ne ranteet. Tästä tulee tän näköinen. Ja sitten istahda. Ja sitten jalat suoraksi eteen. Noin. Ja sitten kättä. Hyvä. Ja sitten alas. Hyvä. Ja vielä uudestaan. Ja nyt tehdään hissi. Ylös. Ja alas. Oi, ihan samaan aikaan. Ja ylös. Ja alas. Vielä. Ylös. Ja alas. Ja yksi vielä. Ylös. Ja alas. Hienosti. Hyvä. Nyt kun on tää tehty, niin seuraavaksi saat tulla täältä takapuolelta kiertää. Ja nyt saat koittaa seistä. Joo. Hyvä. Ja oikein tiukka asento. Ja nyt ihan vakaat aikuiset siellä alla. Tai isosiskot ja isoveljet, ketä siellä on tekemässä. Hyvä. Ja alas. Päästä kiinni ja varmasti. Hyvä. Ja sitten vielä tehdään kaksi kertaa. Hyvä. Ja alas. Hienosti. Ja vielä viimeinen kerta. Jatketaan tässä. Vieläkin tehdään tasapainojuttuja. Nyt saat nousta siihen. Otat sieltä jalan alta kiinni kunnolla täältä. Tukeva ote. Ja sitten
tästä reidestä. Tukeva ote. Ja nyt on tärkeää, että nämä alemmat kädet on täällä ihan samalla korkeudella. Ja sitten kädet ylös. Hyvä. Ja oikein tiukkana suorana. Sitten jos tuntuu tosi vapaalta, niin sit voi hitaasti koittaa nostaa samaan aikaan vähän ylös ja vähän alas. Hyvä. Ja vielä vähän ylös ja vähän alas. Tehdään vielä 3 kertaa vielä. Vähän ylös ja vähän alas. 4. kerta. Sitten vielä viimeinen. Ja ylös. Ja alas. Hyvä. Sitten sieltä varovasti pois. Hienosti. Sitten on saatu tasapainoilu tehtyä täällä alhaalla. Niin jatketaan vielä vähän ylempänä. Mennään tänne polvilleen. Silleen, että hartiat on samalla korkeudella, niin nyt kun mä oon täällä polvien päällä ja Siru seisoo polvien päällä suorana, niin me ollaan saman pituiset. Ja nyt saat tulla istua siihen taas tuolta etupuolelta. Ja täältä alhaalta haetaan ne kädet ylös. Hyvä. Ja sitten voidaan tehdä pari hissiä. Ylös. Tullaan tänne alas. Sinne on helppo mennä. Ja sitten suoraksi. Kun tuntuu hyvältä, niin voi koittaa jo. Ja pysytään kaikki täällä ylhäällä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Taas hivats, kiukka, 9. Hyvä. Ja kiukkuja päästä kiinni. Ja hitaasti sinne alas. Ja asti. Hienosti. Hyvä. Sitten meillä oli siellä muutama temppu jäljellä. Nyt päästään vähän vauhdikkaampiin temppuihin. Tehdään keinu. Jee! Ja tänään tehdään keinua niin, että keinutaan niin, että toinen keinuttaa jalosta ja toinen käsistä. Anna kädet tänne mulle. Vahvempi ottaa kädet. Ja sitten, jos on sukkia, niin sitten sieltä sukkia pois. Hei, tää tulee nyt koko ajan sinne perhaakko-videolle, niin haluatko sä, että sä pelleilet siellä YouTubessa kaikkien nähdä? Niin. Okei. Ja irti. Sitten päästään keinutemppuun. Nyt tehdään silleen, että toinen ottaa käsistä ja toinen ottaa jaloista. Ja vahvemmalle kädet ja sitten kunnon ote sieltä ranteesta niin, että otetaan täältä lapsen ranteesta ja lapsi puristaa sieltä kanssa ranteessa kovasti. Selkä suorana ja sitten vähän saat mennä Siru taaksepäin. Näin. Ja sitten lähdetään pikkusen keinuttelemaan sieltä. Hyvä. Ja sitten pysäytetään kesken. Hyvä. Pieni käsien ravistus. Hyvä. Ja toinen kerta. Ja kunnon ote. Ja keinu. Peppu ylös, Rosanna. Noin. Peppu ylös pysyy hienosti. Yes. Ja alas. Hyvä. Sitten on vielä yksi keinu näin päin jäljellä. Hyvä.
Ja sieltä keinut. Peppu pysyy. Nyt vähän siru taaksepäin. Ei saa lähteä mukaan. Ja seis. Hyvä. Sitten on toisinpäin keino. Ja täältä sama juttu sieltä ranteesta ja nilkasta. Ja sitten selkä suorana ja taas peppu pysyy ylhäällä. Ja keinuu. Ja täältä tehdään tuttu temppu, jossa mennään seisomaan tänne. Näin. Hyvä. Mutta että kaikki tietää, koska se tapahtuu, niin me sanotaan seuraava. Eli kun lähdetään keinuttaan, purista rosan kovaa käsiä, niin sitten aina siellä puolella, minne nostetaan, niin sanotaan seuraava, seuraava ja nyt. Hyvä. Hienosti. Sitten pidetään pieni tauko. Vähän ravistellaan. Ja sitten tehdään se kiepsautus sieltä ympäri. Sitäkin on ainakin tiistain perheakrolaiset tehnyt. Eli sieltä ranteesta kiinni. Mennään vaan sinne päin. Hyvä. Ja nyt, jotta kaikki osaa tehdä sen kiepsautuksen oikein, niin me näytetään ihan hitaasti se kerran. Eli ranteesta kiinni, peppu ylös ja sitten me lähdetään täältä viemään, käsi tulee tänne ja jalka tulee sitten sun naaman edestä. Näin. Tänne istumaan. Ja nyt kun tullaan alas, niin leukarintaan ja sieltä. Hyvä. Ja mennään vielä kerran hitaasti. Kotonakin voi koittaa. Ja täältä. Näin. Hyvä. Nyt taitaa olla liikerata tuttu kaikille. Sitten pikkusen ravistellaan käsiä. Ja seuraavaksi tehdään vauhdista. Eli tehdään täältä tänne. Sitten sanotaan täällä seuraava. Käydään kerran vielä täällä. Ja sitten tuodaan sama liike tänne istuun. Mutta sieltä vauhdista. Hyvä. Peppu ylös. Seuraava. Ja hop. Näin. Hyvä. Ja sitten alas. Hienosti. Sitten nämä voi yhdistää nämä kaksi liikettä. Eli tulee keinu seisoon. Ja sitten keinusta kiepsautus istuu. Ja tehdään ne ihan putkeen, eli kun ollaan käytössä seisomassa, niin sitten tullaan täältä ympäri ja istuu. Koko ajan pysyy ote kiinni. Ja pieni vauhti alle ja sitten sanotaan, nyt sanotaankin seuraava siellä toisella puolella. Peppu ylös. Peppu ylös. Seuraava. Seisoon. Ja sieltä kiepsautuu tänne. Ja sieltä. Hienosti alas. Hyvä. Tämän päivän keinot oli siinä. Näitä voi vielä kokeilla sitten muutaman kerran tämän treenin jälkeen. Tai painaa nyt pausea ja tehdä vielä pari kertaa. Hyvä. Sitten meillä on vielä yksi kiepsautus ennen loppuleikkiä jäljellä. Ja se menee sillä tavalla, että nyt Rosanna saa nousta ylös. Ja täällä on tää tuttu pyöräytys, mikä tehdään tästä ympäri. Mutta nyt tehdään silleen, että tässä tarvitaan toistakin aikoista. Harjoitellaan ensin pelkkä se kiepsahdus sieltä ympäri. Eli kiipe sieltä. Ja ympäri. Ja jos kaikki ei osaa tuolla hypätä, niin näytäpä silleen, että kiipeät. Sieltä. Ja kiipeä, kiipeä, kiipeä. Näin. Hyvä. Sitten me yhdistetään tähän
toinen aikuinen. Ja se menee sillä lailla, että nyt tää, joka pitää täältä käsistä kiinni, niin pitää vahvasti koko ajan, niin saa yhtään irrottaa. Ja saa lähteä sieltä. Ja sitten Siru ottaa sieltä jalkapohjasta kiinni. Ja sit mä autan täältä ylös. Ja pyöräytän. Ja koko ajan käsistä kiinni. Tuliko susta pitkä? Joo. Sitten ottaa täältä kainaloista kiinni. Ja alas. Hyvä. Tehdään näitä 5 kertaa. Ei pelkää ketään. Mars, Mars, varoja päin. Vaikka karhu tulisi vastaan, me tehdään sille näin. Maa jo järkkyy ja järisee, kaikki kohta tärisee. Vapisee, hikoilee, hytisee, kyllä täältä pesee, täältä pesee. Täältä pesee. Täältä pesee. Meikäläinen rynni kuin nuori hirvi, metsässä rytisee. Meikäläinen liitää kuin Batman ja Robin, ilmassa jyrisee. Täältä pesee, täältä pesee, täältä pesee. Kyllä täältä pesee. Ja viimeiseksi leikitään vielä perheakrolaisten on aika lähteä kotiin leikkiä. Eli mä huudan täältä, että perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Ja te vastaatte. Miten? Millä tavalla? Ja aletaan leikki. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Hyppien oikein korkeita hyppyjä. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Miten? Hiipimällä ihan hitaasti. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Neljällä jalalla laukaten. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Peruuttaen. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Ryömimällä. Ryömi, älä konttaa. Ja perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Tanssien. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Tömistellen kuin norsu. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Ihan supernopeasti. Perheakrolaisten on aika lähteä kotiin. Miten? Ihan hitaasti, niin että matkalla tulee väsy eikä ehdi kotiin, vaan nukahtaa siihen matkalle. Hoho, sieltä haukottelee ja pikkuhiljaa menee sinne. Ja siellä rentoudutaan vähän aikaa. Ihan hiljaa. Voi laittaa silmät kiinni.
Ja vielä lopuksi tehdään temppurytmi. Ja onkos täällä valmista? Kädet valmiiksi ja lähtee nyt. Temppuja, taitoja, perheakrossa. Temppuja, taitoja, perheakrossa. Taitoja, temppuja, kikatus. Taitoja, temppuja, kikatus. Temppuja, taitoja, perheakrossa. Hyvä! Sitten vielä loppuhyppy. Ja heippa. Ja 1, 2, 3, heippa!